erätulilla Tampereella. Pidämme erätulta iloisesti monikansallisesti isojen kiinalaisten jytkeessä. Ja toivotamme tämän pahojen henkien karkoituksen onnistuvan riemukkaasti. Ja kuten näette, Tampereella jytkyy ja paukkuu kivasti. Suomen joulupukkipalvelu osasto Tampere taakse poistuu pikkuhiljaa, kun viimeisetkin pahat henget on tuhottu. Ottakaa ajoissa marras-joulukuun alussa yhteyttä, niin pystymme palvelemaan paremmin. Yhteystietonne, toiveaikanne, mielellään parin tunnin haarukalla, niin pystyy joulupukki muokkaamaan reittinsä ystävällisesti. Me, joulupukki ja tontut, kiitämme ja kuten voisi sanoa, nyt palaa kauniisti. Vuosi 2012 muistoissamme kohta taakse jää. Vuorokausi vaihtuu 5 minuutin sisään vuodeksi 2013. Joten oikein jytkyisää, hyvää uutta vuotta, rakas Suomeni kansa. Joulupukki jatkaa taivallustaan ja toivoo, että Suomen lippu vielä liehuu Viipurissa, Terijoella, Sortavalassa, Petsamossa, Sallakuusamossa, Suomenlahden saarilla. Nämä terveiset myös Moskovan oblastiin.